tiedä kuinka paljon pippuria nämä ihmiset sietää, mutta Elenakin tykkää semmosesta täysin pippuruodusta. Pippuripihviä. että Yhtä paljon kuin pippuripihviä, niin kyllä se siitä. ei se tiedä kuinka paljon pippuripihviä pannaan pippuria. No kyllä tuo nyt riittää. Lempsätä. Ai kun siihen tulee hyvä tuoksu, kun siihen pannaan vähän suolaa ja pippuria. Kato, vielä tulee tommoista punaista nestettä. Ei se ole ihan täysin tässä vielä. Nyt panemme suolaa. No. Ja sitten pippuria. Pippuria pannaan oikein kovasti. Kaikki tykkää pippurista. Pippuri on maailman paras maus. Siis musta pippuri. Musta pippuri. Sait sä filmillä ton? Joo. Ai jaa. Älä naura, ei tuota. Elina! Tuo se pantu tänne. Kato, ei tästä muuta. Nää on nyt valmiit. No nyt vaan, ne ei ole vielä palaneita, mutta kypsiä ne on. Täysin kypsiä. Taikallakin alkaa niinku tuo silmä loistaa.